Joo, meikäläinen tosiaan, ja tervetuloa Uudenvinon pariin. Eli nyt on viikon ripari käyty ja me ollaan taas Minecraftin parissa ensimmäistä peliä pelaillessa. Ja joo. Tämä aloitus yllättävän hyvin, saatiin Iron Chestplate ja tällainen kiva kilves, jolla me voidaan pistellä ihmiset paskaksi. Okei, okay, joo, sillä ei ollut, sillä olikin asia, joka ei ollut kovin kiva juttu. Kunnon ase. Se meinaan teki aika paljon elämää loppujen lopuksi. Vaikka se nyt ei ollut niin hyvä välttämättä se ase kuitenkaan. Mutta se osui aika hyvin, joten joo, sen takia en kauheasti nauttinut asiasta. Sitten pistellään tää paskaksi. Pistelyt voittoon. Joo, mennään tästä tänne ylös. Ja tästä otetaan housut, koska housut. Ja otetaan tästä, ne ei otetakaan. Otetaan tästä vaikka parempi miekka, ei otetakaan sitäkään. Joo, ei tietenkään. En mä sitä halunnutkaan. Esitin vaan. Ja jaha. Okei. Eli mä oon nyt se targetti tässä noille ihmisille ja joo. Nice. Pistelin ne molemmat alas. Uu jee. Se meni hyvin. Kunnon taktikoinnit. Niin piiloja tapoin. Joo. No siis tota noin. Parempi kirves ainakin tuli. Olisi voinut ottaa tietenkin miekan, ei siinä vittu vaan. Siinä on kaikkea turhaa. Toi noin. Arvatkaas mitä, lapsoset pienoiset. Minun puhelimesta on ihan jos hajosi virtanappula leirillä. Mä en tiedä miten. Mä en itse tehnyt sillä ainakaan mitään. Jos joku koski mun puhelimen silloin, kun se latauks mun niin kun sängyllä siellä, niin silleen nyt ei voi mitään, koska mä oon tullut sieltä pois ja mulla ei ole mitään todisteita ketään vastaan ja no, rippaa rahoilla tai konfisrahoilla sitten honorkasi liteä seuraavaksi, eli ei tuukaan sitä konetta. Mä tarttisin oikeasti toi mun virtanappulan. Koska jos toi mun puhelin sammuu, niin sit tarttisin USB-kaapelin, jos mun tulee virtaa. Ja nyt jos niin kun tapahtuisi näin, niin se ei olisi kovin kiva aina etsiä. Olisi se kiva saada se puhelin niin kun näyttökin kiinni ihan kunnolla. Vaikka mulla onkin se 15 sekan raja muutenkin siinä, niin onhan se niin kun paljon parempi vaan, että se toimii kunnolla. Ainakin mun mielestä. Ette välttämättä ole samaa mieltä, jotkut ei käytä virtanappulaa ollenkaan. Ja no se on teidän ongelma. Tai, no ongelma ja ongelma. Se on teidän tapa. Jaha. Eli mä oon tällä hetkellä targetti kahdelle ihmiselle. Toinen ei ole toisesta tietoinen ja toinen ei ole toisesta tietoinen. Vammalle päätti lähteä minun perääni ja nyt ne löysi toisensa. He kohtasivat. Teemu Osaksen kirja. Joo, okei, okay. Ehkä mä rupean jeesustella, se ei oo oikein mun tyylistä. Joten, joo. Oli kyllä lievä käännytystä, mutta kyllä mä loppujen lopuksi sit nautin. Isoseksi meinasin rupee hakemaan ja joo, tällaiset on suunnitelmat. Sit niin kun ens vuorelle. Olipas hauska sana toi vuorelle. Ahaa! Okei, okay. Interesting. Vitsi, kun aina kun mä katon ihmisiä, niin niillä on kunnon tryhard skinit, ja sit mä oon sellainen, mä en halua tapella. Nei, ja mä, jaska inte. Mikä se on? No, tapella med du hautu Ruotsin lomalla. Ja muutenkin Ruotsin numero 7. Sääli piste. Säälistä antoi kuitenkin senkin numero. Tuskin. Kuitenkaan olin 7 arvoinen oppilas, mä käyttänyt siellä ihan perseelle ja kuunnellut mitään ja en osaa suotsia, kokeetkin meni aina kutoselle ja sanakokeet ja muut vastaavat sit meni sille niinku ysille ja tälleen, mut niinku muuten meni ihan pyllylle. Sama oikein Iron kypärä, et hyvä se mua sen takia tappaa. Ja tosi mielenkiintoista tämäkin, että minua
Tarkoitetaan tällä hetkellä aeronkypärän takia. Interesting. Se on kiva, kun tuo jätkä tulee jatkuvasti cleanuppaata kaikki. Tää jätkä. Mä tiedän, että sä te cleanuppasit just. Mä tuun cleanuppas sut sen takia. Ja tää on paljon parempi, ja silloin onkia kaikkea. Mitäs mä? Stop it! Hirveen vaikea tuo kirjoittaminen. Get some whelp. No ehkä mä en tapa tuota, koska toi suomalainen kuitenkin. Ja sinä! Sinä, mother trucker of a holy jeebus! Kyllä. You mother trucker. Ja sillä on nyt kivimiekka, joka on enchantattu. Hei hei. Jahaa, interesting. Oh god, no. Ahaa. Okei. No tää oli tällainen peli tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkää. Jos mulla ei ollut muuta, seuraavassa videossa se olisi kuitenkin vain ciao. Tällainen update vaan. Hei. Olen back. Hei.